No joha ideena. Koks tän pitää pesä niin kiire, okei. Moro, lausakka sen kiikä paremmittik. Anna. Tie. Jumala. Tule nyt matkus sitä. Vi paljon tätä tappaa, palun. Vapaa. Ota tulla, mä tapan ne maara, please. Palun. Miten mun se saa? Oi, blää, liisa saa jos. Ota. Mä tapan. Palun. Nyt. Oota, mä olen vetän kartti. Kapana niitä. Tai jos te menkitä jo. Viimeretä lontalako. Tai mä tekee lankaa temaka. Ei oo lip. Oi, blä, tip kämppä. Mulla on 1000 pinkkiä.